Moi, mä oon Niko Maasanttu! Tänään me tehdään jotain uskomatonta, taas jälleen kerran uskomatonta. Joka video on uskomaton. Mm. Tänään me perustetaan oma jääkiekkojoukkue. Let's go Rangers! Ja meidän joukkueen nimi on mikäs muukaan kuin Kidding's Me Hockey Club! Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Pisses Tampereen ja Bitwisen kanssa. No, lähdetään perustamaan oman jätkäjoukkueen. Mutta ensin me tarvitaan meidän jengille logo ja kiekko. Nyt tää Santeri tekee sen logon. Hyvä. Tässä. Tässä. Hei hei. Trrrrrr. Nyt me ollaan Baron Printillä, jossa valmistaan vaishokeykiekot. Ja nyt ei ole jääkiekkojoukkuetta ilman omaa kiekkoa, niin nyt me päästään valmistamaan omat Bitwisen vaishokikiekot, millä me päästään pelaamaan sitten. Kyllä. Täällä ollaan Pirkkalassa, täällä tehdään kiekot. Näitä käyttää kaikki pelit SM-liigassa ja KHL:ssä, joten meidän joukkue vähentää saman tasoinen, eli mekin tarvitaan tämmönen kiekko. Moi, mä oon Niko, mä oon Santtu. Tomi. Terve. Älykiekko-jumala. Me pelataan tänään liigajoukkuetta Tapparaa vastaan ja niillä on älykiekot. Me tarvitaan meille itsellemmekin älykiekko. No, me tehdään semmonen. Tänään on tarkoitus tämmöiseen kiekkoon saada tämmönen siru sisään ja te teette sen. Niin tuo ilmeisesti mittaa liikkeitä ja nopeuksia ja ties mitä. Tää laskee, että montako maalia mä teen. Rohkeasti. Päälle lisää. Kädet tärisee. Joo, kädet tärisee. Jännittää jo peli. Ei saa kädet sitten täristä, kun on kiekko lavassa. Muuten ei tuu maaleja. Ei. Miten toi siru niin kun saa langattomasti yhteyden siellä kentällä? Radiotaajuilla siellä on paikannuslaitteet hallissa 20 kappaletta. Paikannusantennia katossa ja tämä huutaa, että olen täällä, olen täällä. Ja siitä kolmiomittauksella lasketaan tota noin, niin kiekon paikka. Hei. Tulee mustaa mönijää, pistetään pohjalle. Sinne luika. Pistetään mönijää perään. Toimekkiä pohjalle. Kolikko perään. Hei hei, nähdään. Nice. It's Matti! Kiekot on kuivannut ja seuraava työvaihe. Nyt tähän päälle laitetaan sitten tämmönen valumuotti, millä saadaan tää kiekon pinta. Tulee hyvä kakku, älä tule paha kakku. Tadaa! Wow, siihen jäi tommonen palanen. Tosta annat sille vähän puukkoa, niin saadaan sitä kiekko. Tadaa! Nyt se on paino valmis enää. Kidding's Me logo puuttuu. Viimeinen taikatemppu meidän logo vielä tuohon. Oi oi oi. Hei hei. Hei hei. No niin. Oh my god. Uskomatonta. Ei vitsi miten hieno. Kidding's Me. Nyt on kaikki eväät meillä voittoon. Arvatkaa mikä enää puuttuu. Joukkue! Tästä tulee Just the Prank Bro, eli meidän joukkueeseen tulee meidän kavereita, Niko ja Santtu Squadista. Ekana me haetaan Mona Ilona. Me epäilee, että Mona ei osaa edes luistella. Mona otetaan sen takia, että Mona hämää niitä pelaajia, kun Mona yrittää iskeä niitä Tapparan pelaajia. Meillä olisi semmoista asiaa. Joo. Mulla ei kuulu kunnolla. Katsa jääkiekkoilijoista. Niin, että me pelataan Tapparaa vastaan jääkiekko, niin haluaisitko tulla meidän joukkueeseen? Tämä on aikamoinen kunnia, että te... Kun Mona, siis... me tarvittaisiin sua meidän joukkueeseen sen takia, että sä isket ne pelaajat, niin ne ei keskity kiekkoon. Totta, mä oon vaan silleen, että... Haluaisitko tulla meidän joukkueeseen? Joo! Yeah. Eli sopimus neuvottelut done. Nyt ollaan kotona, seuraava värväysoperaatio. Terve Sonja TT! Mitä sä haluat? Sä oot ollut meillä yötä, niin nyt olisi vastapalveluksen aika. En siivoa. Joo, senkin kyllä ensin. Senkin kyllä voisit tehdä. Me pelataan jääkiekkopeliä kohta. Okei. Okay. Pelkäät sä kiekkoa? En. Noniin. Nyt alkoi pelottaa, mutta mä en näytä sitä. Noniin, et pelkää kiekkoa, eli susta tulee meidän maalivahti! Tai haluaisitko olla Haluaisitko olla maalivahti? Ketä vastaan me pelataan? No ei ketään. Me pelataan semmosia pikkupoikia vastaan. Aa, no kyllä me sitten. Sonja teitä on aina sanonut, niin, että haluaisi olla maalivahti. Niin. Totta, tämä on, niin. Mä oon sanonut, että me ei olla enää kavereita, jos niin, mä en pääse pelaamaan. Kai se on pakko. Let's go! No niin, meidän joukkueessa on jo 4 pelaajaa yhteensä. Nyt Santeri GM manageri on käynyt tiukkoja business-puheluita, niin me ollaan saatu viimeiset 2 pelaajaa meidän joukkueeseen. Ne on yllätys, selviää vasta kentällä. Nyt ollaan ruokailemassa niin kuin Jaakko Parkkali saloisi pelipäivän pasta, eli nakkimuhennusta ja perunaa. Meidän joukkueen salaisuus on Pepsi Max ja makkaraa. Jes, nyt saapuu meidän joukkueen ykkösnyrkki. Meillä oli pakko hommata, että ne kuin lätkätieteen. Tähän meni kaikki meidän rahat. Tässä on meidän vasen vai oikea laita hyökkäin. Ja hänen mukanaan tulee meidän joukkueen valmentaja Mr. Zeus. Meidän ykköstykki, what up? Mr. Zeus valmentaja, mitä äijä? Viimeinen pelaaja saapui, se oli myöhässä. Hyvä, se on vaan rauhoittaa. Hyvä, tässä on meidän viimeinen kenttäpelaaja, se on puolustaja Anna-Sofi! No niin. Lähtee. Hyvä, sit mennään pukukoppiin laittamaan kamuja!
Nyt alkaa vähän tutisee, siis ollaan oikeita pelaajia. Oikea kenttä. Saanko vaihtaa joukkuetta? Joukkueelle varusteet. Täällä ensimmäistä kertaa elämässä maalivahti kypärä päässä. Kuinka moni meidän joukkueesta ekaa kertaa laittaa lätkäkamat päälle? 1, 2, 3, 4. Let's go! Niko ja Anna Sofi laitetaan tonne pakkiin. Mona Ilona pistää sentteriksi. Sitten Santtu ja Antti menee tonne laitoihin. Ja otetaan heti sellainen tyyli, että vedetään hyökkäyksellä. Hyökkäyksellä lähdetään tehdään ensimmäiseen 5 minuuttiin 3 maalia. 1, 2, 3. YouTube-peli ja Tapparan ystävät. Päivän otteluna tänään Kittings Me vastaan Tapparaa. Tätä on varma voittajaksi. Voitto kotiin. Ja oikein hyvää iltaa minunkin puolesta. Tässä selostaja Santeri. Näin ottelu lähtee vauhdilla käytiin ja siinä Mona Ilona ja Santeri saman tien tuoroivat. Tappara ottaa kiekkyllä lähtee saman tien hyökkäysalueelle. Mitä siellä tapahtuu? Ei yhtään pelaajaa. Siitä tulee Tappara. Ja se on 1-0 Tapparalle. Tappara ensimmäinen maali, maalintekijä 96 Sami Vailanen. Tappara tulee taas syökkäysalueelle. Kidings Me -pelaajat ovat aivan hukassa, mutta sieltä Santeri nappaa kiekon, lähtee luistelemaan erittäin rohkeasti kohti syökkäysalueita. Sieltä tulee, pääseekö laukumaan? Ei, Tappara mokki ottaa kiekon. Ja siinä veivataan monalta pässiä narussa. Sieltä tulee taas Antti, aivan upea pyörähys syöttö. Ja Santeri ottaa kiekon jalkaisen ja Mokki torjuu uskomatonta. Ja näin ensimmäinen erä on päättynyt. Hyvä Sanni, teitä hyviä torjuntoja. Mä oon ihan hapoilla. Ja siitä toinen erä lähtee käyntiin. Tappara voittaa, olet just aloituksen ja saman tien hyökkäysalueen ollaan ja sieltä tullaan. Sieltä tullaan, mitä tapahtuu. Kyllä pistetään 2-0. Ja mitä siellä nyt tapahtuu? Hanskat on maassa. Ei tää nyt voi mennä näin! Ei tästä tule yhtään mitään. Ei kukaan vastaa, jos joku menee tonne toiselle maalille. Santtu vetää siellä ihan yksin. Santeri ja Anna Sofia tappelevat. Omat pelaajat tappelevat. Mitä tämä on? Tappara, toinen maali. Maalintekijä 35, Kasper Simonpaino. Ja kiekko lähtee taas peliin. Ja mitä sieltä tullaan? Santeri, hyvä hyökkäysyritys. Mitä tämä on? Rangaistuslaukaus! Siitä lähtee Santeri vetämään rangaistuslaukaustua. Mitä tapahtuu? Ei, sinne päin. Siitä taas tullaan. Santeri laukoo, Mokke torjuu. Ja Tappara heittää lätyyn hyökkäysalueelle. Ja aivan uskomatonta puolustuspelaamista Anna Sofialta. Lähteekö syöttö? Siitä lähtee lataaseen hirveen tykiä. Oho, vähän kaarttia. Toinen erä on pullossa. Tilanne 2 pelatun erän jälkeen. Tapparan eduksi 2-0. No niin, Niko ensinnäkin. Nyt vähän pikkuset tsemppaa. Kunnia teette hyvää. Hyvä peli. Kolmas erä lähtee käyntiin. Viimeinen erä. Tappara lähtee tunnetusti hyökkäysalueelle päin, sieltä nirrutellaan niinku yleensäkin ja sieltä onko se Mokke torjuu? Ja Mikko huikasee kiekon pois, loistavaa pelaamista Kidingsmeeltä. Ja sieltä tulee veto ja maalissa on. Ja mitä? Aloituksesta Mona heittää suoraan hanskat tyskiin ja lähtee Tapparan pelaaja karkuun Mona Ilona. Ei suostunut tappeluun. Ja sieltä tullaan taas Antti E. hyvällä vauhdilla tulee. Mitä tekee? Ei, ja kiekko jää maahan. Ja sieltä pienet piruetit heitti maahan. Ja hyvin tullaan taas Kidings Me. Ja sinne viedään Antti. Okei, vittu päälle! Ja siinä maalivahti yrittää maaleja, mutta Masson ei tee torjuu hienosti. Siitä lähtee Santeri kovalla vauhdilla yrittämään. Tapparan pelaaja pistää rauhallisesti mokelemo ja sieltä rauhoittaa maalin takaa. Mutta mitä? Santeri ottaa kiekko, mitä tekee? Osuuko se ajaa maaliin?
Viking Me ensimmäinen maali, maalitekijä Santeri Änninen. Uskomatonta, ja siinä vasta hyökkäyksessä meni noin 2 sekuntia. Varmana käynyt sisässä toi maali. Aika lisä. Joo. Joo. Mitä valmentaja sanoo aikalisässä? No mitäs tässä tapahtuu? Hanskat tippuu maahan. Koko jengi lähtee tappelemaan. Onko tämä joukko tappelu? Kriinkyy vastaan tappelu. Mitä tapahtuu? Siinä Kingsmith lentelee maahan ja siellä toisella nurkassa aina myrkki heiluu ja maalivahditkin ottaa osaansa tähän. Mitä käy? Peli loppuu. Ei ja näin peliaika on päättynyt ja tilanteesta ei rangaistuksia. Ja näin tämä ottelu on päättynyt. Tappara voittoon 4-1. Näin Kingsmi hävisi avausottelussa. Mona haluaa treffeillä. Semmonen oli Kingsmi Hockey Clubin ensimmäinen peli. Kyllä mä veikkaan, että se pääsyy siihen häviöön oli se, että syötiin perunaa ja nakkia, koska pitäisi vetää sitä kanapastaa tuolla, että pistetään tänään sen piikkiin. Mä olin ekan kertaa jäällä tässä 2 kuukauteen, 10 vuoteen. Oli yllättävän hyvä, tämä on tyytyväinen meidän tähän kenttäpikkeihin. Mona ja Anna-Sofia varsinkin pelasi tosi hyvin. Mä luulin, että ne kaatuilee, tai siellä minä, joka kaatuili. Ja meidän maalivahti taisi torjua jonkun laukaksi. No en sitä tiedä, mutta ainakin pysyi maalissa siinä tolppien välissä, että se meni ihan hyvin. Anttikin hyvin taklaili, että kyllä tästä kyllä, vielä ensi matsia kohden. Oli tämmönen hyvä lämpäpeli. Annettiin tämmöistä kuvitelmaa, että me oltaisiin häviäjäjoukkue. Mä haluaisin kyllä ensi kerralla yhden vaihtopelaajan, kun mulla ei mennyt kunto riittää, niin mä voisin aina. Joo, valmentaja yritti päästä kentälle moneen otteeseen, että ehkä se voisi silloin yhden erän käydä luista. Täällä ollaan Kidixmiin ensimmäisen matsin jälkeen pukuhuonetunnelmissa. Pikku tappio, mikä ei joukkue MP. Ei ole helppoa, kun on vaikeaa. No, tuli respektit kyllä jääkiekon pelaajille. Niin kuka oli meidän MVP? Mona Ilon oli MVP, kun se pyysi pelaajaa treffeille. Mä vähän vikittelin siellä. Että Logan Paul, Jake Paul, any of the balls, I don't care. Me haastetaan teidät kaikki, että ottakaa meitä vastaan lätkää. Lindemann ja Parkkali, kootkaa joukkue, me pelataan teitä vastaan. Tää on haaste. Tää on haaste. Sellainen oli Kidixmi Hockey Clubin eka peli. Eli pelin aikana meillä kaikilla oli kypärässä tagit ja kiekko oli älykiekko, joten me on saatu hullusti dataa nyt tästä matsista Vice Hockeyn avulla. Nyt käydään vähän näitä datoja läpi. Mä näytän meidän pelin kohokohdan, eli Santerin maalin, näytän uusintaan täällä. Eli tässä nähdään live-kartalla, nähdään kaikki meidän pelaajat. Eli ollaan täällä meidän puolustusalueella ja me saadaan Tapparalta kiekko pois. Vedetään sitä tonne Tapparaan päätyyn päin. Santeri lähtee sieltä perään, vetää Mokelle päin. Mokke torjuu, mutta lähtee kiekon kanssa tonne maalin taakse, josta Santeri saa sen kiekon pois ja vetää. Mokke torjuu, vetää uudestaan ja Santerin maali. Kidixmi Hockey Clubin ensimmäinen. Tästä nähdään, että missä kaikki pelaajat oli milloinkin. Tästä me huomataan, kuinka Santeri yksin on täällä ainoa pelaaja Tappara-alueella. Koko meidän muu tiimi on täällä meidän puolella. Santeri yksin teki koko maalin niin kuin 4+ Mokkeä vastaan. Sitten taas tästähän Tappara närkästyy. Nyt voidaan katsoa, mitä näytti Tapparan seuraava maali. Eli jatketaan peliä, Tappara voittaa aloituksen. Katsokaa, kun koko joukkue lähtee tänne hakemaan täältä omalta maalilta asti tuota vauhtia. Koko joukkueena liikutaan, kaikki pelaajat ja sieltä ei ollut mitään tehtävissä. Tässä vähän verrattiin, tää on hauska, miten tässä näkee nämä datat, miten pelaajat on liikkunut milloinkin. Live-tilastoja lisäksi saatiin tästä paljon muuta dataa. Muun muassa top 5 luistelumatka kaikkien pelaajien osalta. Santeri Hänninen ykkösenä 1844 metriä. Santeri oli siis eniten matkaa luistellut pelaaja, enemmän kuin kukaan Tapparan pelaajista koko tämän matsin aikana. Huippunopeus, tää on toinen mielenkiintoinen tilasto. Santeri siellä viidentenä, eli tää on kuinka nopeasti on parhaimmillaan luistellut, 25,4 kilsaa tunnissa. Ja kovin laukaus. Tappara ei hirveästi onneksi laukonut meitä päin kovasti, olisi varmaan mennyt paria sataa. Niin täällä on Santerilta 2 laukasta, toisena ja kolmantena, 98 ja 79 kilsaa tunnissa. Hyvät laukaukset Santerilta. Sitten jos katsotaan pelkästään meidän Kidixmiin tuloksia, näistä mennään ihan tyytyväinen. Eli meidän 5 pelaajasta viidentenä eli huonoimpana Niko Meurunen, 838 metriä, ai. Toisena Mona, 917 metriä. Santeri on luistanut 2 kertaa enemmän kuin meikäläinen. Ja täältä huippunopeustilastosta myös nähdään, minulla ja Munalla 13 kilsaa tunnissa toi huippunopeus ollut luistellessa. Santerilla 25,4, tuplasti enempää.
Mä oon yllättynyt tästä, että Anna-Sofiakin pääsi meille 17,9. Et kaikki joukkueet, jotka liigassa, SM-liigassa ja KHL:ssä käyttää näitä Vaisokkien kiekkoja, nyt saa tosi paljon dataa näistä, jota voidaan käyttää sitten joukkueen kehityksessä ja muissa tilastoissa. Eli täällä me nähdään tosi hyvin, että Santeri Hänninen oli meidän paras pelaaja ja muille pelaajilla, esim. Mona ja Niko, ei hirveän hyvin pärjännyt täällä. Tää oli tämän päivän urheiluruutu ja hei hei! Aivan, Niko! Sä kyllä nyt vielä pelaa!